Hei. Mä en nyt ota tuota facecamia käyttöön. Koska mä nukun. Tai just heräsin, niin tällaista videoa. Los tralaleritos. No muutama secret täällä. Odottakaa. Äkkiä. Täällä vaikka se netti ollenkaan, niin käsitän tänne. No. Mä muistan kerran, kun mä olin tässä aika huono. Niin mun dun parasti. Mä olin siitä aivan rakeissani. Täällä on eveet menossa. Tuossa näette kello. Jos näette. Ylhäällä. Kulmassa näitte kellon. Mä nyt odotan, että mä voin lukita tätä uudestaan. Mä voin katsoa soppia. Musta taas. Eikö ne ole huonoja? No. Onneksi antaa speedi. Eikä hyppy. Ja mulla on nyt. Hei. Tässä on lopakas sattu niitä. Onkohan tällä ei ole mitään. No. Cocofanto elefanto. Cocofanto elefanto. Lähe. Tule nyt heti tosta lähe. Cocofanto elefanto. Tää on ihan huono. Koska tulee tralala. Hyvin. Jipii! Ei nyt tule Brandon. Siis ikinä. Nyt tulee secret. No joo, se oli itse tällainen huono secret. Nyt varmaan tulee kohta jotain hyvää. No hito. Ei koskaan varastettu mitään hyvää. Mä voisin myydä mun huoneella. 3 miljoonaa sekunnissa. Okei, joo, mä din. Yes. 2. Ja nyt just mä saan rahaa. Se on tällä hetkellä tämä. Ja toi. Okei, joo. Oi, vähän mukava kuvaa samalla.
Miksei täällä voi giftata muille? Heti kun mä otan ton juoksuutun pois, niin tää on paljon parempi. Lucky block! Mukaan niin paljon. Mä tiedän, että täällä on hyvä laatu, mutta mukaan on paljon. Los tralaleritos. Tuolla on tralaleritos. Mä en pysty hyvin pelaamaan, mutta tää on vähän ärsyttävää kyllä pelata. Ja gifti. Otatko? Ei yhtään mitään mun rahaa. Joo. Mä otan tän. Ei event loppu enää, tulee vaan huono. Näköjään ei loppunut. Liikkeet silti. Mikä äijä? Mitä tällä? Mikä 2.5? No. Peisi aukoja kohta, sitten mä vein tuolla. Los tralaleritos. Metskopissa. Paljon tää tuu. Eikö aattaa? Äijä. Girafa celestre. Los tralaleritos. Pistäkää kommentteihin, kuuletteko te ton musiikin. Mä en oo varma. Mä toi tykki, joka on puolella välillä. Mä oon muunnon itse otettu päälle. Näin, taas tuli jotenkin. 10 aikaa joka päivällä. Niin, se varasti voi jotenkin. Valali, Luono. Tuolla ei ole pelkästään. Toivottavasti se saa aina mun breidin vähän peliä eteenpäin. Varmaan ostanut pelkästään. Samalla seunnilla kun se on ostanut ja myynyt. Saisiko tarpeeksi rahaa, että saisi 2 triljoonaa? Mua ei kiinnosta itse giftit. Mä saan 200 000 Lucky block. Tää taas pyörii. Tällä hetkellä täällä ei kukaan varasta toisella. Mä vähän kaikki pelasin ilman kuvaamista. Täällä varasti kaikki toisella. Los tralaleritos.
vedoita tulee niin paljon. Los trallaleritos. Näköjään se ei tullut kyllä mulle. Vaikka se edes pysyy sekuntia mulle. Voisinko mä nyt nousta tästä? No se löi mua jollain super. Mäkkiä respawn. Giraffa celestre. Todella over. Nyt tulee joku hyvä ees. No mitä? Odin din din dun. Odin din din dun. Odin din din dun. Odin din din dun. Haluan potin bidi. Odin din din dun. No se Odin on. din din dun. Hendomadin. Mulla hyvä. Se jäi mulle mieleen. Mene nyt sinne mun peisille. Ja sinä. Chimpanzini bananini. Frigo camelo. Chimpanzini bananini on maailman surkein preidot. Los trallaleritos. No oikeesti ainoa, joka täällä tuottaa mulle rahaa. Mulla on tällä resurssit. Nämä. La vacca Saturno Saturnita. Frigo camelo. Täällä on kaikki noita rainbowta. Nyt muutos kannattaa olla ostaa. Vaan kohta loppuu tila. Katsotaan mitkä ei mulle. Frigo camelo. Tuottaa mulle hyvinvoinnin vähän. Hyi. Ja ensi joka tuottaa mulle kunnolla rahaa. Bombardiro crocodilo. Noin. Toki tuotti joku 2 miljoonaa. Trippi troppi. Niin. Mä en enää osta noita. Noniin. Oja. Lionel cactuseli. Super. Cocofanto elefanto. 10 miljoonaa. Graipus medusi. 250. Ei haittaa. Vaikka maksaa 250. Ei yhtä. Tää muuten tuottaa mulle kyllä rahaa. Minä menen asetelmaan. Trallala. Se ei tuotakaan mulle yhtään rahaa, niin mennään otin. Trallala on mulle Braindot. Tietenkin mä ostan se heti. Täällä kaikki on tällä hetkellä näitä rainbow. 200. La vacca Saturno Saturnita. 2 miljoonaa. Tää tuottaa vähintään 5 miljoonaa, mä ostan. Näin 150. La vacca Saturno Saturnita. No ihan paljon tuon balleriina tuottaa. Hyi. Ei yhtään mitään tuota. Ees miljoona. La vacca Saturno Saturnita. Toi tuottaa mulla rahaa. Medusa. Haluaisin niin antaa kaikille pisteitä. Mulla on jäätäkin. Onkohan joku trallaliutralallaan? Kaikki ottaa trallaliutralallaan.
Dun. 1 miljoona. Ei täältä tuu niitä hyviä. Guardia Jacket. Koska se tuu? La vacca Saturno Saturnita. Secret. Koska tulee seuraava Nyt tulee seuraava La vacca Saturno Saturnita. Seuraava. Koska seuraava Secret tulee? Se oli sitten siinä. Mä en voi ottaa. Giraffa Celestre. La vacca Saturno Saturnita. No. Joo, johon tää video tässä. Muista tilata ja tykätä videosta. Muista tilata ja tykätä viusta. Nähdään joskus.